Leikkaa narsissi aivan tyvestä. Hiero kalvotuppea melko voimakkaasti. Hierominen auttaa kalvotupen irrottamisessa. Vedä kalvotuppea varovaisesti niin, että se irtoaa kokonaisena. Tässä irrotettu kokonainen kalvotuppi. Laita kalvotuppi veteen niin, ettei se pääse kuivumaan. Laita kukkavarsi ja lehdet takaisin nippuun samassa järjestyksessä, missä ne olivat. Tässä tapauksessa minulla tosin on nuppu, joka ei vielä ole puhjennut kukaksi. Vedä kukka tai nuppu alemmaksi kuin lehtien kärjet. Suorista lehtiä niin, että saat aikaiseksi mahdollisimman kapean ja suoran siluetin. Lehtien väliin voi jopa laittaa liimaa liimapuikosta, jotta saa tiiviin nipun. Leikkaa nipun alaosa vinoon. Sujauta nippu takaisin kalvotuppeen. Kalvotupen takaisin laittaminen on tarkkaa hommaa ja vaatii hyvää näköä. Itseltäni onnistuisi paremmin ilman rillejä. Narsissien lehdet ja kukkavarsi ovat pehmeitä, joten leikkaa suoraan, että saat ne pysymään siilissä. Älä kuitenkaan lyhennä kalvotuppea, vaan leikkaa sen alapuolelta, koska kalvotuppi pitää nippua kasassa. Leikkaa myös seuraava narsissi mahdollisimman tyvestä. Hiero kalvotuppea, että saat sen paremmin irrotettua. Vedä kalvotuppea varovasti, että saat sen irtoamaan. Jos kalvotuppi ei lähde irtoamaan, hiero vielä vähän lisää. Tässä videossa kaikki näyttää onnistuvan kuin Strömsössä, koska olen leikannut pois kaikki ne kohdat, jolloin en saanut kalvotuppea irtoamaan kokonaisena, vaan se hajosi. Voit levittää nipussa olleet lehdet pöydälle samassa järjestyksessä, missä ne olivat. Asettele sitten lehdet takaisin kukkavarren ympärille samassa järjestyksessä, missä ne olivat. Vedä kukka alemmaksi kuin lehtien kärjet. Tavoitteena on saada aikaiseksi mahdollisimman suora ja kapea siluetti. Siksi lehtiä suoristetaan ja painetaan tiiviimmin kiinni toisiinsa. En käyttänyt näissä treeneissä liimaa, mutta tiiviin nipun aikaansaamiseksi voi siis käyttää liimapuikon liimaa tai narsisseista itsestään erittyvää limaa. Leikkaa nipun tyvi vinoon. Sujauta nippu takaisin kalvotuppeen, joka on ollut vedessä. Olen kokeillut liimapuikkoniksiä myöhemmin tämän videon kuvaamisen jälkeen ja se toimii oikein hyvin. Mitä järkeä tällaisen asetelman tekemisessä sitten on? Miksi kaikki tämä vaiva, kun katsoja ei ehkä edes huomaa, että asetelmassa on tehty narsisseille yhtään mitään? Eron huomaa, jos vertaa Hakumi-tekniikalla käsiteltyjä narsisseja narsissien luonnolliseen kasvutapaan, joka näkyy taustalla ruukussa. Tässä narsisseja siistitään ja parannellaan niin, että niissä näkyy ihmisen kädenjälki, mutta ei kuitenkaan niin rajusti, että ne olisivat täysin tunnistamattomia käsittelyn jälkeen. Jatka narsissien käsittelemistä tällä tavalla, kunnes sinulla on mielestäsi riittävästi narsisseja asetelmassa. Saadaksesi asetelmaan korkeuseroja ja vaihtelevuutta, voit lisätä siihen myös muutaman yksittäisen kukkavarren ilman lehtiä. Ruukkunarsissit ovat todella edullisia ja niitä on keväällä saatavilla joka kaupasta, joten Hakumi-tekniikan harjoittelu ei tule kalliiksi. Alussa saattaa mennä montakin kalvotuppea rikki peräkkäin ja sehän on tietysti todella turhauttava. Älä lannistu yhdestä kerrasta, vaan kokeile uudestaan jonain toisena päivänä. Itselleni tämä oli tasan toinen harjoituskerta. Ensimmäisellä kerralla en jäänyt todellakaan koukkuun, koska tämä tuntui melkeinpä toivottomalta. Tällä kertaa noin puolet kalvotupista meni rikki, enkä pystynyt hyödyntämään niitä tässä asetelmassa. Toisaalta noin puolet onnistui ja olen siitä hyvin iloinen ja ylpeä. Joillakin tämä näyttää onnistuvan 100% jo ensimmäisellä kokeilukerralla. Souketsu Ikebanassa kukkasiili eli kensany pyritään tavallisesti peittämään. Tässä erikoistapauksessa haluat ehkä kuitenkin jättää hienon Hakumi-tekniikkasi näkyviin ja siilin paljaaksi. Itse en useimmiten hajottanut lehtinippua levälleen. Leikkaamisen ja kalvotupin poistamisen jälkeen pidin nipun tiukasti näpeissäni kokonaisena niin, että vedin vain kukkavarren lehtien kärkiä alemmaksi. Tämän asetelman tekemiseen meni noin tunti eräänä iltana puolison jo nukkuessa. Hakumi-tekniikalla tehdyssä asetelmassa toistuvat rutiininomaisesti muutamat vaiheet. Sen vuoksi tässä kehittyisi varmaan jo muutaman harjoittelukerran jälkeen paljon nopeammaksi. Tämän harjoituksen seuraaminen on varmastikin aivan hypnoottista katsottavaa, mutta hyppään silti jo asetelman loppuvaiheeseen.
Laitan vielä tämän yhden nipun paikoilleen ja esittelen sitten valmiin asetelman. Narsissiruukusta jäi jäljelle tämän verran. Monet kalvotupit rikkoutuivat irrotettaessa, joten minulle jäi näin paljon irrallisia lehtiä. Irralliset lehdet voisi käyttää johonkin toiseen asetelmaan.